PID-säädin, perus PID-säädin, katsotaanpa miten se tänne tehdään. Mä lähden ihan tyhjältä pohjalta, eli luon ihan täysin uuden FPCADin moduulin. Ja ensimmäinen asia, mikä kannattaa uuden moduulin yhteydessä muistaa, niin on käydä lätkäsemässä tänne package-kohtaan GP01. Me tällä kurssilla käytetään siis prosessiasemaa GP01. Niin se kannattaa sinne muistaa laittaa heti. Kaikki nuo tag-koodit vaihdetaan sitten kertaheitolla edit geditillä. Mä käytän esimerkkinä yksinkertaista säiliön pintasäätöä. Eli teen tämmöisen liksatasen, jossa on yksi analogimittaus, pintamittaus, ja sitten on yksi analogiohjaus, joka sitten on tämän säiliön syöttöventtiilin, täyttöventtiiliohjaus. Ja aloitan ihan tuolta vasemmasta reunasta oikeaa reunaa kohti, eli IOta ensin, ja meillä on käytössä nämä Centralized IO. IU8 on analogituloina meillä. Täällä on 8 eri versiota. Näiden versioiden väliset erot lähinnä on se, että täällä on jotakin IO-käsittelyä näissä muissa versioissa, kun tässä tämä ensimmäinen on ihan perusversio, mutta muissa on vähän IO-käsittelyä. Muun muassa tuossa kolmannessa näyttäisi olevan tämmöinen kuin SQRT, eli neliöjuurto. Että jos teillä on vaikka esimerkiksi kaasuvirtausmittaus Venturi-putkella, niin varmaan joudutte silloin tätä SQRTtä käyttää, ellei siinä lähettimessä ole se neliöjuurto jo itsessä. Jotakin nollapeittoja ja semmoisia siellä on, mutta tuo pelkkä IU8 riittää meille tässä tapauksessa, tai minulle. Tag-koodit jätän siksi, mitkä ne on. Mä otan 9 pikiltä itse käyttöön korttipaikalta 17. Te käytätte tietenkin niitä omia IO-osoitteita. Kanavaksi mä pistän tänne 7. Scale and units. Eli tänään annetaan ihan numeroarvoina mittauksen minimi- ja maksimiskaala. Tämä yksikkö täällä, tämä on kommenttitieto, mutta kannattaa tietysti laittaa tännekin kohdalleen se, mikä teillä oikeasti on. Mulla on ihan simppeli säiliön pintasäätö, jossa pintamittaus on 0–100%, niin minua ei tarvitse tähän koskea millään tavalla. Sitten nuo seuraavat parametrit, niin nuo oletusarvot passaa aika hyvin, eikä nyt käsitellä sitä, kun keskitytään siihen PID-säätöön. FPC-kortti meillä on aina tällä kurssilla nyt sitten 2, se oli se kenttäväylä paikka. Kommenttiteksti, tämä on syöttövesi, säiliön pintamittaus on tässä tapauksessa. Ja tuon näköinenhän siitä nyt sitten tuli. Tag-koodit mä vaihan tosiaan sitten mahtikäskyllä kaikki käydellään kohdalla. Joo. Sitten lätkäsen CCOA-lohkoon tuonne simulointitarkoituksia varten. Ei ole pakollinen, mutta aika hyvä se käytännössä on siellä olla. Ja sen jälkeen sitten PID-lohko. Ja tämä PID-lohko löytyy täältä FBlox 1 takkaa. Siellä on 4 eri vaihtoehtoa sitten. Ja mikä näiden eri vaihtoehtojen välinen ero on, niin lähinnä silloin se, että eri määrä tuloja ja lähtöjä on sitten kytkettävissä. Teillä todennäköisesti kelvollisin vaihtoehto on tuo toinen vaihtoehto, että siinä on remote-asetusarvo kytkettävissä myöskin. Koska te todennäköisesti teette nyt kuitenkin semmoisia ohjelmia, että siellä se asetusarvo, sen lisäksi, että operaattori voi sen asetusarvo antaa sille PID-säätimille, niin se voidaan myöskin muodostaa ohjelmallisesti se asetusarvo, ja sitä ohjelmallista asetusarvoa varten on se SP2. Niin se on näkyvissä täällä se SP2 tässä toisessa versiossa. Ja nyt mulla valitettavasti jostakin syystä tässä CAD-työkalussa ei näy kunnolla tuo blokki, joka siihen on tulossa, mutta mä tiedän jo sen, että se on kiinni tuossa kursorissa niin ME-tulosta, eli siitä tulosta, johon mittaus kytketään, niin mä lätkäsen sen samalle tasolle tuon CCOA-outin kohdalla. Ja parametrilaatikon arvoihin, niin ensinnäkin tuo execution order, mä laitan siihen 100, niin sinne jää sitten numerotilaa ennen tuota PID-lohkoa ihan mukavasti. Tag-koodin muutan edelleenkin sillä mahtikäskyllä. C-mode, control mode. Mä otan tuolta typehelpistä auki ja
käyn sitten etsimässä C-moden. En ota tuota ensimmäistä versiota, vaan tämä toinen. Ja täältä näkyy sitten, että C-mode tarkoittaa tämmöistä asiaa kuin control mode. Ja lähinnä tässä nyt on tämä 0 ja 1, mitkä eniten kiinnostaa. 0 oli siellä merkitty automaagisesti, eli tämä absoluuttinen säätötila. Sitten 1 olisi tuo toinen vaihtoehto. Se olisi tämmöinen inkrementtisäätötapa. Ja tämä inkrementtisäätötapa on nyt tämä arvo 1, jota vastaa, niin tämä olisi sitten silloin käytössä, jos muistatte viime viikolla MGV-yhteydessä oli puhetta analogiventtiiliohjauksesta, niin silloin se VLV-toimilohko, se asennoitin toimilohko. Niin jos käytettäisiin VLV-toimilohkoa tämän PID-säätimen perässä ohjaamassa binäärisesti venttiiliä niin kuin auki tai kiinni suuntaan, eli binäärikäskyllä ohjataan sitä auki suuntaan tai kiinni suuntaan sillä VLV-lohkolla, niin silloin pistettäisiin tämä PID-säädin tämmöiseen inkrementtimoodiin, jolloin se PID-säädin antaa lähdöstään niin pieniä positiivisia tai negatiivisia arvoja ja käskee sitten sitä VLVtä niin avaamaan tai sulkemaan sitä venttiiliä pikkuhiljaa. Mutta yleensä se PID on suoraan kytketty johonkin joko analogilähtöön tai sitten vaikka Profinet-lähtöön, josta lähtee käsky sille toimilaitteelle, sille venttiilitoimilaitteelle suoraan niin kuin mennä johonkin tiettyyn asentoon. Tässä mun tapauksessa niin mä tulen käyttää AOU-4-kortin ohjausta, ja siitä lähti sitten 420 mA viesti jonnekin venttiilitoimilaitteelle niin, että 4 mA vastaisi 0%, eli täysin kiinni olevaa venttiiliohjausta, ja 20 mA vastasi sitten 100%, eli täysin auki olevaa venttiiliä, niin se on just nimenomaan tämä absolute control mode, eli annetaan absoluuttinen asento, mihin se venttiili pitää, mihin asentoon sen pitää mennä. Inkrementaali oli siis, että se antaa plus-miinusarvoja, jotakin aika pieniä arvoja. Tiedät on tyypillisesti VLV-lohkoilla, että nyt pitäisi mennä vähän kiinni päin tai nyt pitäisi mennä vähän auki päin. Mutta siis analogiarvoja, ja se VLV sitten antaa niitä binääripulsseja sille toimilaitteelle. Mutta 0 käytetään silloin, kun ohjataan suoraan sillä PID-lohkolla venttiilitoimilaitetta, joka osaa itse paikottaa itsensä. Ja 0 minä tähän nyt sitten jätän. No seuraava parametri on myös tämmöinen hyödyllinen tietää, tai itse asiassa te joudutte miettikin omissa projekteissanne tämän kondirin, että pistettekö sen +1 vai -1. Täällä on siis tämmöiset arvot, 0 ei ole niin kuin vaihtoehto, vaan täällä on +1 tai -1. Säätimen toimisuunta, onko se suora vai käänteinen? Täällä on vähän mystisesti kerrottu, mitä tämä suora ja käänteinen tarkoittaa. Suora tarkoittaa sitä, että negatiivinen erosuurehan on siis asetusarvo ja mittauksen erotus. Jos se on negatiivinen, niin lähtöviestiä muutetaan negatiiviseen suuntaan, eli niin kuin pienemmäksi. Ja sitten jos on käänteinen säätösuunta, niin negatiivisella erosuudella pistetäänkin lähtöviestiä isommaksi. No mistä tämän tietää, miten tämä menee, miten tämä erosuhde, milloin se on negatiivinen, milloin se on positiivinen. No, mä voin antaa semmoisen muistisäännön, että tämä +1 tarkoittaa semmoista säätöä, joka on nimenomaan just tämmöisen säiliön pintasäätö syöttöventtiiliä ohjaamalla. Säiliön pintasäätö syöttöventtiiliä ohjaamalla. Eli kun ajattelette sitä säiliöön työnnetään nestettä sen syöttöventtiilin kautta ja sitä syöttöventtiiliä ohjataan sitten tämän PID-säätimen lähtöviestillä. Ja jos se säiliön pinta menee alemmaksi kuin asetusarvo, eli säiliö meinaa tyhjätä, niin silloinhan järki sanoo, että sinne pitäisi pistää enemmän virtausta, eli venttiiliä pitäisi avata. Niin se on tämä suora sääntösuunta. Eli kun mittaus menee liian pieneksi, niin ohjausta kasvatetaan. Eli jos teillä on semmoinen prosessi, joka toimii niin kuin näin päin, että kun mittaus menee liian pieneksi, lähtöviestiä kasvatetaan, niin tuo +1 on silloin hyvä tähän kondiiriksi. Mutta jos teillä onkin toisinpäin, esimerkiksi vaikka teillä olisi joku nestesäiliö ja sen pintaa säädettäisikin tyhjennysventtiiliasennolla, niin silloin käytettäisiin tätä -1. Eli jos säiliön pinta laskee liian alas, niin lähtöviestiä pistetään pienemmäksi, eli sitä tyhjennysventtiiliä pistetään pienemmälle, ettei se tyhjene liikaa. Mutta se muistisäätö, niin
Tämmöinen kaikista yksinkertaisin säätö oikeastaan, mikä voi olla, niin säiliön nestepinnan säätö syöttöventtiilillä, niin se on tuo +1. Tyhjennysventtiilillä on -1. No mites pieni tehtävä, niin jos teillä olisi lämpötilan säätö sillä, että teillä on lämmitysvastus, jos on analogiohjaus, niin kumpi säätösuunta olisi? Lämmitysvastuksella lämpötilan säätö. Olisiko suora vai käänteinen? Jos lämpötila lähtee laskemaan, niin ohjausta pitää kasvattaa. Sehän on silloin suora sääntösuunta. Vastaavasti, jos teillä olisikin joku ilmastointisäätö, lämpötilaohjaus, mutta teillä olisi jäähdytinkone, millä jäähdytetään sitä ilmaa, niin silloinhan se olisi käänteinen sääntösuunta. Eli jos ilma rupeaa jäähtyä liikaa, niin pistetäänkin jäähdytystä vähän pienemmälle, niin silloinhan se olisi käänteinen sääntösuunta. Tämä teidän pitää miettiä siinä oman prosessin kohdalla. Oletus on siellä 1, niin mulle se passaa hyvin tässä syöttöventtiiliohjatussa säiliönpintasäädössä. No sitten on seuraavat pari, mä hyppään ohi. No sitten on skaalat, minimi ja maksimi, eli tämä PID-lohko ei osaa tuolta analogitulokortilta, tai olipa se nyt vaikka Profinet-tulokortti, se ei osaa sieltä katsoa sitä skaalaa, vaan teidän pitää erikseen määritellä tänne minimi- ja maksimiarvot. Ja tyypillisesti nämä on samat kuin siellä analogitulokortilla, eli mulla nyt on 0 ja 100, ihan hyvät arvot täällä. Ja sama sitten lähdön suhteen, mä en ole vielä lähtökorttia sinne laittanut. AOU-neloskortti tulee mulla olemaan, siinä tulee olemaan skaala 0–100, eli tämä on hyvä tässäkin tapauksessa. CONCH, eli Maximum Rate of Control Change, tämä on lähinnä tarpeen vaan silloin, jos käytätte inkrementtisäätöä, eli tämä antaa skaalaan sille inkrementtisäädön maksimiarvolle plus-miinus suuntaan. Ja todennäköisesti ette tarvitse. No sitten on 2 parametria, tämmöistä kuin SP2U, SP3U. SP1U sieltä puuttuu sen takia, kun oletuksena on, että SP1, eli niin sanottua paikallisasetusarvoa, joka annetaan operaattorin toimesta käyttöliittymästä, niin se on aina käytössä. Eli nämä 3 asetusarvoa, mitä tässä lohkossa on käytettävissä, SP1, SP2 ja SP3. Ja SP1 on varattu tässä Valmetin-järjestelmässä oletusarvoisesti käyttäjän antamaksi asetusarvoksi, eli käyttöliittymän kautta näytöltä hiiteillä klikkailemalla niin voidaan tätä SP1 muuttaa. Ja nyt kun mulla on säiliön pintasäätö, niin operaattori siis antaa tänne SP1 hiirellä klikkailemalla. Ei se tästä SP1 tiedä mitään, mutta siellä on säädin symboli ja siinä on asetusarvoluota. Siinä se naksuttelee jonkun arvon, vaikkapa te 800% haluttaisiin olla säiliön pinta, niin se nakuttelee sen sinne ja painaa okkia, niin se silloin tulee automaattisesti tähän kohtaan se 80. SP2 on varattu sitä varten, että joko tällä ohjelmassa tehdään jollakin laskennalla asetusarvo, joka kytketään tähän SP2, tai sitten sekvenssistä nakataan tänne tuohon SP2 niitä muuttuvia asetusarvoja, jos on tarpeen niitä muuttaa. Ja SP3 on tyypillisesti varattu ylätason järjestelmästä tulevalle asetusarvolle. Sanotaan vaikka, että on joku toiminnanohjausjärjestelmä tai tuotannonohjausjärjestelmä, niin sieltä tulee vaikka voimalaitoksen pääsäätimille, että nyt pitäisi saada 50 megawattia tuotettua tehoa, niin se tulisi tuohon. Ja miten tämä valitaan, että mikä näistä 3 on käytössä? Nämähän ei ole yhtä aikaa käytössä, vaan 1 pelkästään valittu käyttöön. Niin tuo ISP, tämä on lyhyt kokonaisluku, eli inch-tyyppinen tulo. Tässä arvolla 1 valitaan käyttöön SP1, 2 valitaan 2, 3 valitaan 3. Käyttöliittymässä päin, niin siellä on kirjain symbolit L, R niin kuin risto tai remote ja C niin kuin computer, eli L niin kuin local, R niin kuin remote, C niin kuin computer. Niin niillä symboleilla se operaattori valkkaa sitten, että mikä asetusarvo on käytössä ja sitten se käyttöliittymä automaattisesti tuikkaa sitten tänne ISP1, 2 tai 3. Tai sitten te voitte ohjelmallisesti tai esimerkiksi vaikka sekvenssistä niin tilanteen mukaan käydä nakkaamassa tänne 1, 2 tai 3. Tyypillisesti, jos teillä on tarkoitus asetusarvomuutoksia antaa sitä sekvenssistä käsin, niin te nakkaa sitten tänne ISP2, jolloin tämä R-asetusarvo tulisi käyttöön. Ja se käyttöliittymässä näkyy, että nyt se R-asetusarvo on käytössä. Kannattaa muuten muistaa, että se tosiaan kannattaa vaan nakata tänne, ihan vaan niin kuin kertaheitolla heittää
heittää tänne se 2 ja sen jälkeen jättää se rauhaa, eli että operaattori tarvittaessa voi muuttaa sen asetusarvon valinnan sitten vaikka SP1, jos tilanne sitä vaatii. Mutta katsotaan se sitten se nakkaaminen, mitä se tarkoittaa, se pelkkä nakkaaminen, niin sekvenssiohjelmassa siinä vaiheessa, kun me päästään sekvenssiohjelmointiin kattoon porukalla. Okei, mutta jotta SP2 tai SP3 voisi käyttää, niin tänne pitää laittaa ykköset vastaaviin kohtiin. Ja minä nyt laitan vaikka niin, että minulla olisi tarkoitus SP2 käyttää, niin mä pistän tuonne ykkösen tuohon vastaavalle riville. SP3 on aika harvoin käytössä. Säätöparametrit, KP, eli P-termin suuruus, siis vahvistus. Tässä kannattaa huomata, tai pitää huomata, ei pelkästään kannata, vaan tämä pitää huomata, että tämä on anatyyppinen arvo. Tämä vähän hölmöä, että tämä on anatyyppinen arvo, mutta täällä on vikabitit myöskin. Ja ne vigabitithän pitää laittaa nollaksi. Jos te laitatte mitä tahansa muuta kuin nollan tänne vigabiteiksi, niin tuo sääri ei rupea toimimaan oikein. Antakaa olla siellä nolla. Ja tuo pilikku, mikä tuossa erottuu aika lailla huonosti, niin se pilikku erottaa nämä parametrit toisista. Eli siinä on vigabitit, pilikku, 0,75. Eli nyt tässä vahvistusarvona on oletuksena 0,75. Jos tänne pistää pelkästään 0,75, se ei mene sekistä läpi. Miksei? Sen takia, kun se yrittää antaa gigabiteille arvon 0,75, ja se on siinä pitäisi olla kokonaisluku, niin se ei tykkää, että siinä onkin liukuluku. Mutta jos te pistätte sinne vaikka 1, niin tämä menee sekistä läpi, mutta se toimii huonosti se säädin, koska sinne gigabittiin arvoksi menee 1. Ja sitten taas vahvistuksen arvona on 0, kun sen ei ole annettu mitään tuon pilikun jälkeen, jota pilikkuakaan ei siellä ole. Osaamme på svenska sitten tämä integrointiajan suhteen 0, gigabitit, pilikku 30, ja tämä on sekunneissa suoraan tämä integrointiaika. No sitten 3 ja 3, eli lähtöviestin minimi- ja maksimiarvot, ja nyt tässä on semmoinen hämäävä juttu. Nämä oli täällä nämä komi ja koma yhden kerran. Komi ja koma, ja täällä on 3 ja 3, niin tässä on semmoinen juttu, että tämä komi ja koma on käytössä sen PID-säätimen sisäisessä laskennassa, eli kun sillä on siellä PID-säätimellä joku hieno algoritmi, jonka perusteella se laskee lähtöviestin arvon, niin se käyttää siinä laskennassaan tämmöisiä rajoja. Eli lähtöviesti on minimissään 0, maksimissaan 100. Joo. Ja se algoritmi toimii silloin oikein, jos tällä lähtöviestiskaala oikeasti on tommoinen. Mutta halutaan sen, että voitte silti rajoittaa, että se ei anna kuitenkaan se lohko ulos 0-100% olevaa lähtöviestiä, vaan te voitte rajoittaa vaikka, että se maksimilähtöviestiarvo olisikin 90. Tähän on erittäin harvoin tarvista. Mä en muista itse, jonka mä koskaan käytän. Eli tyypillisesti tässä on sama skaala 3 ja 3 kuin mitä on komissa ja komassa. No sitten oli MGV-lohkon yhteydessä puhetta jo tästä AMC:stä ja MAC:stä, eli käsiautomaattiohjaustahon vaihdosta, onko se sallittu vai ei. Antakaa olla sallittuna, että voidaan vaihtaa käsiohjaukselle tai automaattiohjaukselle. Sitten on hälytysrajat mittauksille, MEHH, eli yläeläinmittausraja ja niin edelleen. Jos ei ole tarvitsisi käyttää, niin pistäkää sinne mittauskaalaan maksimit ja minimit. Erosuureen hälytysrajat ei ole yleensä käytössä, niin antakaa siellä olla ne, mitä siellä oletuksena on. Sama lähtöviestille. Sitten yksi parametri, mikä joskus testaustilanteessa niin tulee tarpeen muuttaa, ei aina, mutta joskus. Tämmöinen kuin ACT-CON-B, kun se säädin toimilohko laskee aina sen algoritminsa perusteella aina lähtöviestille uuden arvon joka suorituskierroksella. Se aina katsoo, että mikä on mittauksen arvo, mikä on asetusarvon arvo, mitkä on konfigurointiparametrit ja sitten nämä rajoittavat tekijät. Niin se sen perusteella laskee aina sille lähtöviestille uuden arvon. Mutta se, että mistä se lähtee siinä laskennassa liikkeelle, niin tällä valitaan. Jos siellä on 0 tuossa ACT-CON-B:ssä, niin se lähtee liikkeelle siitä arvosta, mikä siellä lähtöviestissä oli edellisellä suorituskierroksella. Eli siis sen PID:n CON lähdössä, mikä se arvo oli viimeksi. Jos tuohon laittaa 1, niin se lähteekin liikkeelle siitä arvosta, mikä siellä CON-B:ssä on.
Eli sinne kon B:hen tuodaan täsmälleen sama arvo kuin mikä tuolta konnista lähtee. Mutta sitten tuossa kon B:ssä voi olla myöskin vikabittejä, jos se analogilähtökortti on viallinen tai sitten se silmukka, johon se on kiinnitetty se analogilähtökortti, siellä on joku vika, niin kon B:hen tulee sillä vikabittejä. Tai sitten jos teillä on siellä analogilähtökortissa jotakin suodatusta käytössä, sielläkin on mahdollisuus suodattaa sitä lähtöviestin muutosnopeutta. Niin tämä kon B näyttää sitten sen, että miten se analogilähtökortti oikeasti sitä lähtöviestiä siellä ohjaa. Niin te voitte tosiaan tämä PID-lohkon määritellä niin, että se käyttää joko tätä itse antamaansa lähtöviestiarvoa tai sitten sieltä analogilähtökortilta saavansa lähtöviestiarvoa. Käytännössä ei ole mitään eroa, jos kaikki toimii ok. Mutta sitten joskus testausvaiheessa, kun se analogilähtö ei olekaan kytketty oikein mihinkään, niin sitten voi olla parempi käyttää sitä versiota, että käytetään tätä kon-lähtöä siihen laskennan perusteella. Okei. Lätkäsen sitten tuon lähtömodulin sinne, eli meillä on edelleenkin käytössä Centralized I/O ja AO4. Näitä on vain yksi vaihtoehto, niin kaikista näistä yhdestä vaihtoehtoa otetaan se yksi. Ja se kannattaa taas pistää samalle tasolle kuin tuo kon-lähtö, niin silloin saa vetää suoria piuhoja. Ja mulla on pikki 9, korttipaikka mulla on 18, kanava mulla on 3, skaala 0-100 ja tämä on syöttö-vent-ohjaus. Mä vetäisin nämä viivat tästä ensin. Otan tuolla autokolorilla konista tonne C-hen ja CP:stä tänne kon B-hen, mutta tässä nyt on yksi juttu sitten heti, mikä pitää hoksata tässä vaiheessa. Kon oli siis lähtö, kon B on tulo, tämän toimilohkon suhteen tulo, eli se lukkeinen, mitä tulee. POS on myöskin tulo. Ja tämä POS-tulo on nyt semmoinen tulo, joka näytetään käyttöliittymässä tämän säätimen lähtöviestin arvona. Eli siellä käyttöliittymässä ei näytetä koskaan tuota, eikä tuota, vaan siellä näytetään tuo POS-arvo. Ja nyt jos sinne POSiin ei ole kytketty mitään, niin se näyttää nollaa ja vielä kaiken lisäksi vikatietoa, siihen vikabittejä, koska kaikki sellaiset tulot, missä ei ole mitään kytkettynä, niin niissä on oletusarvona vikabitit, vanha tieto ja epäkelpo tieto. Niin tähän pitää kytkeä nyt jotakin. Ja jotta me saadaan se käyttöliittymä näyttämään tämän säätimen lähtöviesti, niin kaikista yleisin tapa on kytkeä tämä sama piuha, mikä menee tuonne kon B, niin vetäisi se tänne POSiinkin. Ja tässä yhteydessä mä nyt näytän yhden jutun, mikä kannattaa pistää merkille. Tämä draw-valikossa, siellä on tuommoinen dot on offi. Tämä on selvästi laitettu. Tämä on tämmöinen Hottentotti-automatiikka. Se oletuksena se on pois päältä, mutta mä suosittelen laittaa sen päälle. Eli tuosta noin jack. Nyt se on päällä. Niin nyt kun lähdetään vettämään viivaa tästä kon B:stä tänne POSiin ja lopetetaan se viivanpito checkillä, niin se tekee automaattisesti tuonne tuon Hottentotin. Tämä Hottentotti niin ei ole pelkästään tuo dotti, vaan sen lisäksi, että siinä on se piste, tämmöinen täplä, se myöskin samalla katkaisee tämän viivan, mihin se yhdistettiin tuo haara, niin 2 pätkään. Eli tuossa on 1 pätkä ja tuo on sitten toinen pätkä, tuo pitkä viiva. Tämä on niin olennaista tämä viivan katkaisu, että se käännösvaiheessa yhdistyy tuo viiva tuohon uuteen kytkettyyn haaraan. Joo. Jos tuo automatiikka ei ollut päällä alun pitäen, niin ei mitään. Te saatte tätä draw ja insert dotilla, niin käytyy laittamassa se Hottentotin jälkeenpäinkin sinne. No sitten jos tuutte katuma päälle, että hetken, mä en halunnutkaan tuosta laittaa mitään haaraa. Että haluttekin poistaa tämän haarutetun viivan tästä. Niin nyt täällä on 2 vaihtoehtoa sitten tämän Hottentotin suhteen.
joko jättää se siihen, mikä on hyvä, tai poistaa se hottentotti, mikä on pahaa pelkästään, jos te vaan poistatte sen. Nimittäin jos te poistatte tämä hottentotti ihan vaan, että edit edasi ja hottentotti pois, niin tämä viiva jääkin nyt 2 pätkäksi. Se ensimmäinen pätkä loppuu tuohon dotin kohtaan, ja toinen pätkä alkaa sitä dotin kohdasta. Ja se kääntäjä ei osaa nyt yhdistää näitä 2 viivan pätkää toisiinsa. Vaan tulee sekissä virhe, että ei kytken. Joten se on parempi jättää tuo hottentotti paikalleen. Mutta jos teitä häiritsee, ja herkkää taiteellista silmää ne häiritsee, kun siellä on tuommoinen hottentotti, joka on tarpeeton, ja haluatte sen sieltä pois, noinikka, niin teillä on nyt taas 2 vaihtoehtoa. Te voitte joko poistaa nämä 2 viivan pätkää täältä ja piirtää kokonaan uuden, tai sitten polyeditin kautta te voitte ottaa, mä vaan nopeasti näytän tämän, otatte toisesta viivan pätkästä kiinni ja niin kuin join, ja sitten näytätte, että minkä te haluatte joinata tähän Jack, ja sitten haluan vielä, että select entities to join, minä en halua enää valita lisää, niin paina enteriä, ja sitten se kysyy, että mitä vielä, paina enteriä, kun en halua enää mitään vielä. Niin nyt se on yhtä puuta tämä viiva. Eli polyeditin kautta, mutta ehkä se on helpompi tuo edit erase ja sitten pidetään uudestaan. Tai jättää se hottentotin sitten. Ja tosiaan, jos teillä ei tuo hottentotti automatiikka ei ollut päällä silloin, kun piisitte sen viivan näin ikään. Niin sen saa se hottentotin tosiaan jälkeenpäin draw, insert dot ja sitten tuohon liitoskohtaan Jack. Ja se tekee silloin, niin kuin täällä näkyy täällä vasemmassa laidassa, niin se katkaisee sen yhden pitkän piuhan ja saa kytkettyä nyt sitten 3 viivan pätkää yhteen. No niin, heitäpäs vielä tonnekin päähän nuo viivat. Annetaan mahtikäsky, edit, gedit, tag-codit, TTH, lik 123, A, noinikka, nyt se on joka paikassa. Ja tämä varmaan menee tsekistä läpi. Joo, meni. Mutta tämä ei vielä riitä, koska meillä ei ole siihen käyttöliittymä konfigurointiin vielä tehty mitään. Hyvin samalla tavalla kuin MGV ja MTR-toimilokon kohdalla tehdään tämä käyttöliittymäohjelma. Eli tänne pitää laittaa vähintäänkin position ja event-moduulit. Mä otan tuon positio-moduulin, PID. Ja täällä oli tärkeää aina muistaa tuo valvon tunnus vaihtaa oikeaksi. Meillä on G1 käytössä, niin laitetaan sinne iso G, pieni 1. Nimitekstit, nametext 1, nametext 3 on käytössä, eli 14-merkkinen teksti, syvesäil, pinta, mahtuuko? Just mahtuu. 20-merkkinen syöttövessä pin. Vielä mahtuisi 4 merkkiä. Olisiko noin? Joo. Tuohon voi pistää pisteen Iiksi, kyllä. Operability of tag, eli pystytäänkö käyttöliittymästä käpistelemään tätä säädintä, niin kyllä, 1 olette kyllä, niin se ehdottomasti sinne. Eri asetusarvojen operoitavuus. Tyypillisesti se on just sillä, että tämä SP1, joka on niin kuin paikallisasetusarvo, niin sitä saadaan muuttaa paikallisesti, mutta nämä 2 muuta, niin tyypillisesti jätetään nollaksi, eli remote ja computer-asetusarvoa ei muuteta käyttöliittymistä käsin. Vahvistus- ja integrointiaika, voidaanko niitä muuttaa? 1 jätetään sinne, että voidaan muuttaa, mutta tämähän vaatii sitten sen, että sinne on kirjauduttu sinne käyttöliittymään sillä eng, tai mikä käyttäjätunnus nyt milläkin tehtaalla on määritelty. Meillä se täällä on eng käyttäjätunnus engineer, jolla pystyy sitten muuttaa näitä parametreja. Eli se oikeustason määrittely, se on sitten muualla tehty, mutta tässä määritellään, että pääsikö kukaan muuttaa näitä 2 parametria.
Sitten meillä ei ole tuota derivointia eikä myötäkytkentää käytössä, niin niille ei ole väliä. Sitten on nämä skaalat, ja nämä pitäisi muistaa laittaa sitten samaksi kuin sillä analogitulossa on nämä mittausskaalat. Monella kun desimaalilla esitetään, mulla on 0–100 skaala, niin varmaan se 0 desimaali, eli kokonaislukuesitys sillä käyttöliittymässä riittää. Prosentteja käytetään yksikkönä minun tapauksessa. Asetusarvon muutos, askel, 0 tarkoittaa auto. Eli se laskee jollakin perusteella, että kun mittauskaala on 0–100, niin kun nuolinäppäimestä naksutellaan asetusarvoa ylös tai alaspäin, niin se yhdellä yksiköllä aina kasvattaa ja pienentää asetusarvoa. Sehän pystyy syöttämään myöskin numeronäppäimistä, että tuo ei niin kuin sitä rajoita, että sinne voi vaikka miten tarkkoja arvoja se kuitenkin syödä. Ja samat asiat lähtöviestille. Sitten on tämä hierarkiakoodi, näytön hierarkiakoodi, niin tätähän mä en ole teille vielä jakanut, niin ja millekään näyttösivulle teille tulee prosessit sitten olemaan, niin mä laitan tänne 10.1 mallin vuoksi vaan toistaiseksi. Sitten tämähän ei ole hälytysmoduuli, tämä on positiomoduuli, mutta täällä positiomoduulissa määritellään myöskin hälytyksiin liittyvät tekstit. Ja käytännössä niin täällä, kun määritellään, että mitä hälytyksiä on käytössä, niin tänne vaan pitää apinoida samat arvot kuin mitä sillä hälytysmoduulissa on. Eli meillä ei ole pakkomanuaalista tarkoitus tehdä hälytystä, niin siellä 0 on ok. Pakko-ohjauksesta ei tehdä hälytystä. Mittauksen ylärajasta ei tehdä hälytystä. Mittauksen ylärajasta ehkä voidaan tehdä hälytys. Alarajasta ehkä voidaan tehdä hälytys. Alarajasta ei tehdä hälytystä ja niin edelleen. Ja tosiaan näiden pitää olla samoja kuin siellä hälytysmoduulissa. Jos te teette sillä, että hälytysmoduulissa on vaikka tuo yläraja hälytys kytketty päälle ja täällä ei ole kytketty päälle, se tarkoittaa sitä, että kun se hälytys menee aktiiviseksi, niin se kyllä rupeaa pilipattaa sillä näytössä ja pillissä, mutta sitten hälytysnäyttöön tulee tämä positiotunnus näkyviin, mutta ei se, että se on yläraja hälytys. Et tekstit jää niin generoitumatta, jos tällä positiomoduulissa ei ole tätä arvoa, 1. Samaa arvoa kuin mikä sillä on sillä hälytysmoduulissa. Nykyisessä Valmetin järjestelmässä, niin tässä versiossa niin tämä tsekkaa, että positiomoduuli ja hälytysmoduuli vastaa toisiaan. Jos niissä on ristiriitaa, niin se ei mene tsekistä läpi. Mutta jos olette semmoisella laitoksella hommissa, missä ei ole tuoreinta versiota, niin siellä saattaa olla semmoinen, että se ei tsekkaakaan sitä, ja sitten sinne saattaa jäädä niitä haamuhälytyksiä. Toiseksi viimeinen rivi täällä tämä operating area. Oli puhetta kanssa MGV-puolella, että mä annan teille sitten ryhmäkohtaiset prosessialuetunnukset, mulla ei niitä vielä ole, niin annetaan olla tuo 1 tuolla. Tämä vaikuttaa siihen, että miten se näkyy se hälytys siellä käyttöliittymässä. No sitten tapahtumamoduulin hälytyksiä varten taas PID-tyyppinen, aina tuon toimilohkon mukainen moduuli, valvomotunnus G1, hälytys- ja ilmoitusalue, niin taas sitten pistetään prosessialueen mukaiseksi. Ja nämä, mitkä hälytykset on käytössä, niin sen mukaan mitä tarvitaan. Mulla ei ole mitään tarvetta muuttaa näitä, niin annan olla tolleen niin kuin ne on. Ja sitten taas pitäisi ne tag-koodit muuttaa. Siinä on se edit, getit hyvä, mutta tuolla viimeksi tuli sellainen kysymys, että entäs jos ei halukkaan muuttaa kaikista moduulin elementeistä niitä asioita, niin pystyykö sitä rajoittamaan sitä muutosta, niin kyllä. Täällä on siis edit, getitin tämmöinen rajoitetumpi versio olemassa kuin edit, sedit, niin kuin select, edit. Mäpä nyt näytän, miten tämä toimii. Eli otan edit, seditin, ja nyt se kysyy, että select entities, ja mä otan nyt vaikka pelkästään tämän positiomoduulin. Se kysyy vielä, että select entities, että haluatko muuta, minä en halua, niin paina enteriä. Mitä muutetaan, niin sehän on tämä tag-code, mitä mä haluan kuitenkin taas muuttaa. Ja miksi mä haluan sen muuttaa, niin TTH LIC 123A. Niin se muutti nyt vain tuosta positiomoduulista ne tag-codit, 1, 2, 3, mutta se ei muuttanut tästä hälytysmoduulista, koska mä en valinnut sitä tuossa. Eli seditillä pystyy valkkaamaan, että mihinkä se getitin tapainen toiminto vaikuttaa.
Menneekö tsekistä läpi? Menee. Ja mä tein vielä semmoisen tempun, että kun mä en jaksanut kirjoittaa sinne prosessialuekenttiin, niin oikeita kansionimiä, niin mä raahaan täältä not categorized kansiosta nyt vaan tänne TTHA-kansioon, niin pääsen vähemmällä kirjoittamisella. Nyt siellä on ne kohdalla nämä jutskat. Toinen asia, mikä mulla jäi muuttamatta vähän niin kuin vahingossa, niin oli tämän modulin nimi, kommenttityylinen nimi, niin tämä oli syöttövesi säiliön pintasäätö.